Haluamme arvokkaiden tavaroiden kestävän mahdollisimman pitkään. Tiesitkö, että kodinkoneet ja elektroniikka rikkoutuvat yleensä 3. tai 4. käyttövuoden aikana? Heti valmistajan takuun umpeutuessa. Tästä syntyy ylimääräistä vaivaa ja korjauksien tuomia kustannuksia. Jos haluat, että TV- ja audiolaitteet, kodinkoneet, tietokoneet ja muu elektroniikka kestävät jopa 5 vuotta pidempään ilman huolia ja lisäkuluja, osta laitteellesi laajennettu takuu. Warranty Expert on olemassa juuri sinua varten. Korjaamme vioittuneet koneet ja elektroniset laitteet tai korvaamme ne uusilla. Yli 700 000 asiakasta luottaa Warranty Expertiin ja heistä 90% suosittelisi meitä myös muille. Varmista, että saat laajennetun takuun myös sinun ostoksillesi.